ajattelin tähtään 5 parasta tugaajaa mun mielestä. Ja nämä ei ole missään järjestyksessä, koska mä en tykkää laittaa niitä silleen. Niin, eli aloitetaan. Eli Soikko on hyvä sen takia, koska sillä on kivoja videoita ja se on niin semmoinen aktiivinen, että se tekee aika usein niitä videoita. Niitä on kiva katsoa. Hyvä, koska no siis se on kai minun ikäinen ja sitten niin, sillä on hyviä videoita, hyvälaatuisia ja tälleen sillä on niin kuin hauskoja videoita ja silleen. Se on, no siis kun mä katsoin eka sen yhden videon ja sitten mä olin silleen, toi ei taida olla ihan niinku semmonen hyvä vlogaaja, koska se kiroili tosi paljon siinä videossa. Mut sitten mä rupesin katsoa sen muita videoita ja ne olikin paljon kivempia kuin se yksi video, joten se on ihan kiva vlogaaja, koska hän on paras tyyppi ikinä koko maailmassa ja hän on tässä kuvaajana. Koska sillä on niin ihania videoita ja se niin kuin, muokkaa ne hyvin ja sillä on niin hauskat ideat niissä aina. Niin, mulla on aika samanlaiset perustelut näissä jokaisessa, mutta silti hyvä. Ne 5 ihanaa vlogaajaa ja kunniaa kuvaajalle Petralle, menkää tilaamaan hänen kanavansa ja meidän yhteinen kanava. Sori, mä näytän varmaan tyhmältä tää käppi päässä tässä. Snabäri. No ihan sama. Siis, niin. Siis joo, moikka!